Siitä talosta. Ei tarvitse piileskellä, eihän Löysitkö niitä? tulla ketään. Mitä ihmettä se siellä konttelee? Luulitko, että täällä on oikeesti joku murhaaja? Ei saatana. Kaveri luuli oikeesti, että täällä on joku murhaaja niinku. No ei mitään, tuu vaan istumaan. Muista se tän leffan. Mä taidettiin joskus kattoo tää. Tää oli tää väärä valinta. Ihan sattumalta tuli nyt telkusta tämä. Tässä oli tää tosi hyvä tää näyttelijä. Nyt mä en muista enää sen nimeä. Tää oli... Ja tosi hyvät arvoiset oli sanonut tämä. Tää on hyvä. Mitäs nyt tapahtuu? Ylimääräinen uutislähetys, hyvää iltaa! Suuri ja rakastettu mahtava johtajamme Victor Jongun on voittanut presidentinvaalit yhden pyhän äänen enemmistöllä ja jatkaa työtänsä kansakuntamme eteen. Suuri ja rakastettu mahtava johtajamme Jongun haluaa kiittää koko sydämestään kaikkia häntä äänestäneitä. Hän aikoo käynnistää välittömästi maassamme mittavia uudistuksia. Suuri johtajamme, joka on kaikin puolin täydellinen, haluaa myös muistaa kaikkia muita äänestäneitä. Ilmaisella lomamatkalla lähiseudun toimintakeskuksiin, jossa he pystyvät virkistämään ajatuksiaan. Suuri ja mahtava Jongun lupaa toisen kautensa aikana myös palauttaa maamme pahasti rappautuneet välit Pohjois-Koreaan. Suuri ja mahtava johtaja. Siis tappoko ne sen? Mitä? Ja miten voi voittaa yhdellä äänellä mukaan? Ja Pohjois-Korea, sehän on ihan diktatuuri. Eihän nyt sinne. Ja mitkä ihmeen toimintaleirit? Ja mistä ne mukaan tietää, että ketä me on äänestänyt? Eihän sitä voi selvittää niinku miten. Mitä? Ai niin. Tadaa! Ja kukahan siellä on? Päivää taloon. Suoritetaan lain määräämä kotitarkastus. Näyttäkää henkilöpaperit. Mitä varten työ niitä tarvitsette? Tämä on suuren ja mahtavan Jongunin määräys. Näyttäkää nyt ne, niin tämä hoituu nopeammin. No, selvä. Siinä. Joo. Minäpä kattelen täällä vähän paikkoja, niin. No okei. Okay. Mikkelä. Siis tuo ei oo meidän, ei oo meidän ollenkaan. Ei. Mä näen että sun kaverissa on kyllä äänestänyt Jonguniin, mutta mites sä? Siis ei se oo minun. Siis minä olen erittäin Jongun myönteinen, kyllä. Me on pitkään ihailut hänen työtänsä. Hän on siis todella paljon pidän hänestä. Siis minä olen hyvin Jongun. En minä ole Mikkelään. En minä nyt voi se. Eihän me nyt semmoista olisi voinut tehdä. Ei se voi pitää paikkansa. Joo. Eikö sitä nyt ole tässä tämä tarkastus? En. Joo. Kiitoksia paljon tästä. En ole äänestänyt. Eikö se? Kysytäänpäs täältä sinun kaveriltasi. Kenes toi on? Pinssi. Ihan vapaasti voit kertoa.